No niin, uusi lähtö ja saatiin vähän porukkaakin sitten tuohon langoille samalla kun vähän sählättiin. Eli tosiaan tervetuloa tänne Leader-rahoituksella kasvuun tilaisuuteen kuulemaan siitä, että mitä Leader-rahoituksella voi maaseudun yritys tehdä. Ja mä oon tosiaan Vainionpään Maria Into Seinäjoesta ja teitä moderoin tässä nyt tämän 3 vartin ajan. Ja täällä langoilla on mun kollegani Eeva Jussila, jonka kanssa me sparraillaan täällä Intossa alkavia ja nuoria yrittäjiä. Ja sitten myöskin tuolla kamera jo auki on meidän tämän päivän esiintyjä, eli Koivumäen Sinikka Liiveristä. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin ihan muutama tekninen juttu. Eli tosiaan tilaisuus tallennetaan ja tallenne tulee teille viimeistään maanantaina sitten sähköposteihin. Jos maltatte, niin pitäkää kameroita kiinni tässä esitysten ajan, mutta keskustelukenttää ja virtuaalikättä voitte nostella ihan vapaasti. Sinikka on antanut luvan, että myös puheenvuoron aikana saa keskeyttää, niin jos tulee joku sellainen aihe, josta haluatte kuulla vähän lisää, niin ilman muuta sitten käpälää pystyyn tai sitten tuonne chattikenttään kysymystä. Ja teiltähän oli tosi kivasti tullut myös noita etukäteiskysymyksiä ja Sinikka pyrkii niihin nyt sitten myös vastaamaan. Ja jos jotain jää vielä sitten mielen päälle, niin meillä on tässä lopuksi vielä aikaa hyvin kysymyksille, eli käydään niitä sitten vielä yhdessä läpi. Mutta pitemmittä puhuitta, niin Sinikka, estraadi on sinun ja voit lähteä jakamaan esitys. Kiitos Maria. Ja hyvää iltapäivää kaikille langoilla oleville. 21 ihmistä näyttää tuolla mun ainakin lukeman mukaan olemaan tullut ja ilmeisesti vielä joitain saattaa tulla sitten vielä matkalta mukaan. Meillä on tässä, että mulla on aika tiivis infopaketti teille ja tosiaan niin kuin Maria sanoi, niin voitte keskeyttää kesken, niin Maria sieltä huikkaa tai sitten jollain muulla tavalla ilmineeraa, että voisi hetkeksi pidättää, niin tiedän sitten pysähtyä. Ja tämä materiaali, minkä nyt sitten näytän, niin olen luvannut, että Maria voi sitten teille lähettää tämän tilaisuuden jälkeen, että ei tarvitse nyt sitten yrittää kirjoitella mitään ylös. Ja Leader-rahoituksesta on kyse ja minkälaisia sitten tukia Leaderin kautta ja millä ehdoilla, niin näitä tukia myönnetään, niin nyt aion sitten teille kertoa. Ja suurimpaan osaan noista teidän ennakkokysymyksistä toivottavasti tässä esityksessä tulee vastauksia, mutta siellä oli myös sellaisia sitten kysymyksiä, joita sitten tuossa lopuksi otan tai jos en huomaa ottaa, niin kysykää sitten rohkeasti. No, ensiksi ihan lyhyesti, että mitä tämä Leader on, vähän me on niin kuin slogan, että tämä Leader on toimintaa, neuvontaa ja rahoitusta ja käytännössä tarkoittaa sitä, että Leader-ryhmät on yhdistyksiä, jotka myöntää rahoitusta maaseudun kehittämiseen niin yhteisöille kuin yrityksille. Me neuvomme niiden rahoitusten hakemisessa ja idea on se, että pienetkin toimijat voi sitten päästä näiden EU-rahoitusten piiriin. Mutta sitten me myös itse kehitämme maaseutua, eli me sitten toimitaan myös erilaisissa teemoissa, muun muassa kylien kehittämisessä ja nuorten toiminnan kehittämisessä. Meillä on omaakin hanketoimintaa. Ja onkaan siellä jollakin mikrofonia auki, kun kuuluu välillä ääniä. Meitä on Suomessa 53 Leader-ryhmää ja tuolla on yksi ennakkokysymys liittyikin siihen, että miten tämä EU-laajuisesti toimii, niin meitähän tosi Sinikka, sulla meni mikrofoni kiinni. Noin. No niin. Nyt kuuluu varmaankin. Niin, meitä tosiaan on EU-laajuisesti reilu 3000 Leader-ryhmää ja jos laitatte Googleen EU-Leader-rahoitus, niin pääset semmoiselle sivulle, josta sitten löytyy lisätietoa sit Euroopan laajuisesti, mutta sen voi sanoa, että jokainen maa on sit voinut ottaa erilaisia tukivälineitä käyttöönsä, että esimerkiksi nämä yritystuet, joita nyt esittelen, niin veikkaan, että nämä on aika lailla suomalainen, ainakin nämä meidän käynnistys- ja kehittämistuet, niin suomalainen malli ja sitten ne voi vähän vaihdella eri maittain tukiprosentit ja tukityypitkin.
Mutta sitten, jos saisi vielä vaihdettua tästä dian, niin no niin, sit mennään tänne Liiveriin ja meidän liiderryhmään yhteen niistä 53 liiderryhmästä ja meidän rahoitukseen, niin mehän toimitaan Seinäjoen, Ilmajoen ja Kurikasta Jalasjärven alueella, ja kun maaseudun rahoituksesta on kyse, niin tuossa pienellä kartalla tuo punainen alue, joka sisäpuoli on niin meille tukikelvotonta aluetta, eli jos yrityksen toimipaikka sijaitsee tuolla punaisten viivojen sisäpuolella käytännössä Seinäjoen keskusta-alueella tai teollisuusalueella, niin me ei voida tukea myöntää. Mutta sitten niin kuin alueellisesti muuten koko Etelä-Pohjanmaa on LEADER-tukien piirissä, mutta sitten toki paljon muita sitten kriteereitä on, jotka sitten voi poissulkea tukimahdollisuudet. Ja me ollaan saatu seuraavat 5 vuotta, tai oikeastaan jo toinen vuosi menossa, niin tuommoinen 5,7 miljoonan potti tähän kehittämistyöhön. Ja voisi sanoa noin karkeasti, että meillä on vuosittain noin 1 miljoona euroa julkista rahoitusta EU:n ja valtion ja kuntien rahaa myönnettävissä näihin yritystukiin ja hankkeisiin. Ja se tulee sellaisesta kuin CAP-ohjelmasta, eli maaseuturahoitusta. Ja tänä vuonna meillä on erityisen iso potti, koska maa- ja metsätalousministeriö, joka on meidän kumppani, niin irrottaa vähän etupainotteisesti tätä rahaa, ja sitten se pienenee 27 vuotta kohti, kun mennään, niin sen rahoituksen määrä. Mutta noin 1 miljoona meillä on vuosittain. No sitten mennään näihin varsinaisiin yritystukiin. Ja on ryhmitellen nyt nämä sitten, se, että me ollaan, tai vähän taustaa ensiksi tähän LEADERin yritystukiin, niin mehän ollaan nyt sitten LEADERistä myönnetty semmoinen reilu 10 vuotta myös yrityksille rahoitusta. Sitä aikaisemmin meidän toiminta oli painottunut sinne yhteisöjen rahoittamiseen. Ja jos katsotaan viime kautta, kun EU-kausien mukaan meidän rahat kulkee, niin me myönnettiin reilu 100 yritystukia, niistä reilu puolet oli alkavia yrittäjiä. Ja nyt sitten, kun tämä 23-27 kausi käynnistyi, niin tuet taas muuttui yrityspuolella, ja voi sanoa niin, että nyt painottuu tuo ykköskohta, eli alkavien yritysten tukeminen ja sen hyvän startin saaminen siinä aloitusvaiheessa. Mutta sitten meillä on myös työkaluja toimiville yrityksille toiminnan kehittämiseen. Mutta aina on kyse sitten toimivissa yrityksissä toiminnan kehittämistä, että mitään niin kuin toimintatukea me ei voida myöntää. Ja jos aloitetaan näistä alkavan yrittäjän tuista, niin uutta nyt, että viime vuodesta lähtien, viime kesänä, kun nämä haut on käynnistynyt, niin on se, että me voidaan nyt myöntää tukea myös osa-aikaisille yrittäjille, että aikaisemmin ehdoton kriteeri on ollut, että yrittäjän on pitänyt olla päätoiminen, mutta että nyt on niin kuin osa-aikaisetkin mahdollisia, ja se tulee ihan siitä, että kun työelämä muuttuu, niin ihmisten työ voi olla hyvin hybridimallista, että osaksi palkasta ja osaksi yrittäjyydestä se toimeentulo koostuu. Maksimissaan 5 henkilötyövuotta tai HTV-henkilötyövuotta työllistäville yrityksille on nämä tuet tarkoitettu, ja alkavalla yrityksellä on 3 tämmöistä käynnistystukea, josta tuo yrittäjyyskokeilu on 2 500 euroa, on semmoinen, jossa vielä yritystä ei ole perustettu, vaan lähdetään kokeilemaan maksimissaan 4 kuukauden ajan, tehdään esimerkiksi jotain lanseerauksia, testataan jotakin konseptia ja olisiko sille kysyntää, ja sitten niihin esimerkiksi voisi olla vaikka messuosallistuminen ja jotain sitten kokeiluja muita, joita sitten testataan asiakkaille ja kerätään palautetta ja sitten päätetään, että perustetaanko yritys vai ei. No sitten jos osa-aikaisena lähtee yrittämään, niin tuki on 5 000 ja päätoimiselle 7 500, ja kerron sitten tuossa seuraavalla slaidilla sitten vähän enemmän, että mitä ne voi sisältää nämä eurot.
Alkavalle yrittäjälle on sitten olemassa myös tällaisen kehittämispakettia valmisteluun, mutta meillä Inton palvelut ja sitten uusyrityskeskuksen maksuttomat palvelut ja myös TE-toimiston palvelut tekee niin hyvää työtä tuolla siinä liiketoimintasuunnitelman neuvonnassa ja kannattavuuslaskelmien tekemisessä, että me ei ainakaan vielä ole yhtäkään tuollaista 1 000 euron seteliä myönnetty, joka sitten olisi ehkä sen tyyppiseen tekemiseen, kun tehdään sitä liiketoimintasuunnitelmaa. Ja sitten jos on ajatus, että mikä olisi tosi tärkeää, että meidän hyville yrityksille maaseudulla löytyisi jatkajia ja on ajatus lähteä yrittäjäksi ostamalla, tekemällä yrityskauppa, niin sitä suunnitteluvaihetta siinä, että mitä siitä yrityksestä kannattaisi maksaa, miten sitä kauppaa voisi lähteä rakentamaan, niin siihen asiantuntijapalveluihin, niin sen yrityskaupan selvittelyyn, niin voi myös sitten tämmöisen joko 2 500 tai 5 000 euron tuen saada. Se ei tarvitse johtaa välttämättä sitten siihen kauppaan. Lopputulema voi olla se, että ei kauppaa synny, mutta se on sitten yhtä lailla tulos. Sinikka, voinko kysyä juurikin tähän slaidiin kuuluvan kysymyksen heti tässä välissä? Eli jos omistajanvaihdos tai ostettava yritys ei sijaitse ydin- tai harvaan asetulla maaseudulla, vaan ihan vaan perusmaaseudulla, niin voiko omistajanvaihdokseen käyttää esimerkiksi yrittäjyyskokeilutukea? Ei varmaankaan niin kuin sen tyyppisiin toimintoihin, mitä tuossa on niin kuin mainittu, mutta niin, hyvä kysymys. Ne on asiantuntijapalveluita kuitenkin, ja jos on ensimmäistä kertaa yrittäjäksi lähtemässä ja haluaa ostaa maaseudulta yrityksen, niin voisiko ne asiantuntijapalvelut, kuten esimerkiksi arvonmääritystä tai neuvottelutukea, niin tehdä tuolla yrittäjyyskokeilurahalla? Se voi olla, että sitä ei katsota sitten kokeiluksi, mutta ei tarvitse vastata nyt, joo, ehkä en osaa vastata, en täysin osaa sanoa, että eikään, mutta että yhtäkkiä ajattelisin, että se voi olla, että se ei täytä kokeilun tunnu niin kuin piirteitä. Joo. Paitsi silloin, jos lähtisi sitten niin kuin ihan 4 kuukautta kokeilemaan siellä toimivan yrittäjän rinnalla sitä, että olisiko musta tähän. Niin kuin sella, mutta siinä ei sitten taas ole sitä asiantuntijapalveluja, mutta ehkä se vois liittyä silloin, jos se olisi sellainen kokeilu, että lähtisi siihen yritykseen ja sitten siinä aikana tekisi jotain selvityksiä ja asiantuntija-apua hankkisi siihen. Ehkä. Joo. Hyvä. Kiitos kovasti. Hyvä. Mutta mennään sitten tänne toimivan yrityksen tukiin, jotka myös on sitten sekä osa-aikaiselle että päätoimiselle, ja sielläkin tuo 5 henkilötyövuotta on se maksimi työllistävyyttä, niin kuin sen kokoisia yrityksiä voidaan tukea. Ja tässä sitten, kun on toimivasta yrityksestä kyse, niin kuin kriteeri on se, että se on niin kuin vähintään 1 tilikausi takana, että se voidaan katsoa sitten niin sanotusti vakiintuneeksi yritystoiminnaksi. Ja täällä sitten toimivalle yritykselle on tällaisia kehittämispaketteja, kun lähdetään kehittämään jotakin uutta siihen nykyisen liiketoiminnan rinnalle tai sitä nykyistä niin kuin selkeästi uudistamaan. Ja siellä on tämmöinen kehittämisen valmistelupaketti 2000 euroa, joka voisi olla, että ei vielä tehdä varsinaisia kehittämistoimia, vasta selvitetään, että miten kannattaisi lähteä. Näitä me ollaan joitain myönnetty ja ne on ollut sitten sen tyyppisiä esimerkiksi, että on selvitetty toimitilaa, kun ollaan laajentamassa, että kannattaako lähteä rakentamaan uutta ja mistä löytyisi hyvä paikka ja tontti tai ostaisiko sitten jonkun olemassa olevan hallin ja lähtiä sitä remontoimaan, niin sen tyyppiseen kartoittamiseen esimerkiksi. Ja tuo kehittämispaketti sitten voi olla sitten monenlaiseen
tuotekehitykseen, markkinoinnin kehitykseen, ja sitä voidaan myöntää niin kuin tämän 5 vuoden aikana maksimissaan 3 kertaa, että se haetaan aina kerralla 1-3 000, mutta että sitten kun se yksi paketti on, tai tavallaan se yksi kehittämistoimi on saatu maaliin, niin sitten voi hakea seuraavaa. Ja täällä sitten myös on tämä omistajanvaihdos, eli sitten myös toimiva yritys, kun jos on alle 5 henkeä työllistävä, niin lähtee suunnittelemaan toisen yrityksen ostoa, niin voi saada myös asiantuntijapalveluihin tämän tuen. Ja sitten täällä on tämmöinen yritysryhmämahdollisuus. Ehkä tämä yritysryhmä voisi olla alkavillekin, mutta harvemmin ne on alkavia yrityksiä. Sitten ne on useimmiten ne on toimivia yrityksiä, jotka lähtee porukalla jotain. Esimerkiksi matkailualalla, täällä justiin istun Tuurissa, ollut matkailufoorumissa, niin on paljon pieniä yrittäjiä, joiden kannattaa tehdä yhteistyötä ja kehittää esimerkiksi yhteisiä tuotepaketteja, niin tällainen yritysryhmähanke voisi olla hyvä. Täällä onkin Sinikka sinulle heti kysymys toimivan yrittäjän tuesta, eli kysymys siitä, että jos on perustamassa jo toista yritystä uuden idean ympärille, niin mitenkäs nämä alkavien yrittäjien tuet siinä tapauksessa? Joo. Se meneekin sitten, tulee semmoinen niin sanotusti väliinputoaja tässä näissä meidän tukien piirissä, koska sitten kun on toi alkavan yrittäjän tuki on tarkoitettu ensimmäistä yritystään perustavalle, ja sitten tämä toimivalla pitää olla vähintään se 1 vuosi takana, että se ensimmäinen tilinpäätös tehty. Niin, siinä tuleekin sitten näiden kehittämis- ja käynnistystukien osalta niin semmoinen, että ei kumpikaan sovellu, mutta sitten toki investointituki on mahdollinen, joka sitten tulee tuolla myöhemmin. Tuleeko sulla vielä tästä teknisestä rahoitettavuudesta, eli yrityksen tunnusluvuista ja näistä, niin myöhemmin tietoa? Joo, vai? Tulee. Joo, hyvä. Joo. Hyvä. Mutta sitten jos mennään vähän sitten siihen, että mitä nämä nyt sitten voi olla syönyt sisälleen nämä käynnistämistuki tai kehittämistuki, että mihin sitä tukea sitten voi käyttää. Niin jos ajatellaan tätä uuden yritystoiminnan käynnistämistä, niin pääpaino näissä molemmissa näissä kehittämis- ja käynnistystuissa niin on asiantuntijapalveluissa, eli ajatus se, että yrittäjällä on se oman substanssin osaaminen, mutta että kun on uusi yritys ja ensimmäistä yritystä perustamassa, niin ei välttämättä ole siihen yrittäjyyteen liittyvää osaamista, ja siihen sitten olisi mahdollista hankkia ulkopuolista asiantuntijapalveluita. Ne voi olla myös jotain tila- tai laitevuokria. Tyypillisesti me ollaan nyt alkavalle yritykselle joillekin myönnetty ensimmäisen 2, 3, 4 kuukauden toimitilavuokra esimerkiksi hyväksytty siihen tukeen. Se voi olla jotakin lisää koulutuksen hankkimista siihen omaan toimialaan liittyen, että pystyy laajentamaan omaa palveluvalikoimaa. Se voi olla messuille osallistuminen, jolloin sitten myös ne matkakulut on mahdolliset, ja sitten messu niin kuin esittäytymisen sen osaston rakentamiseen liittyviä aineita, tarvikkeita. Ja se voi olla tämmöisiä pienhankintojakin, esimerkiksi jotain mittalaitteita, jotka menee niin kuin verottajan pienhankintaan alle 1 200 € kappale hinnaltaan. Ja mitä se sitten se uusi yritystoiminta on, niin tosiaankin niin ei ole niin kuin se että milloin katsotaan uudeksi, niin se, että ei ole aikaisempaa yrittäjäkokemusta tai se on ollut hyvin vähäistä. Että se, jos on ollut Y-tunnus joskus opiskeluaikana tai joskus ottanut, mutta se liikevaihto on ollut 100 tai 1000 euroja, muutamia 1000 euroja, niin se ei vielä välttämättä ole sitten este tälle. Mutta että jos on ollut ihan semmoista jo merkittävää, voisiko sanoa, että yli 10 000 € vuodessa, niin se voi tulla sitten jo esteeksi. Ja sitten tuossa vakiintuneen yritystoiminnan kehittämistuessa, niin sitten se on samalla tavalla asiantuntijapalveluita. Ne on sitten vähän toisen tyyppisiä, ehkä ne toimenpiteet siellä aika usein on sitten tuotekehitystä, ja se voi olla tämän tuotannonkin suunnittelua. Tässä ei sitten toimivalle yritykselle näitä pienhankintoja tueta. Ja vakiintunut yritystoiminta sen yhden tilikauden lisäksi, niin sitten tietysti yrityksellä, yrittäjällä on sitten jo YEL-vakuutus. Tuosta Sinikka
kysymys vielä näihin tuotekehitystukiin liittyen. Eli kyse on siitä, että kehitetään tuotetta tai palvelua asiantuntijan avulla, että esimerkiksi niin kuin oma palkka ei käy siihen tuotekehityskuluksi. Joo, yrittäjän niin palkkaa ei tueta, että se on ulkopuolelta ostettavia palveluita. Mutta yrittäjän kouluttautuminen, eli koulutusmaksut. Se on mahdollista. Joo, se voi olla mahdollista. Hyvä. Tässä kehittämistuessa se ei voi olla niin kuin, kun se on se 3000, niin tämä toimiva yrityksen, niin se ei voi olla 3000 euron koulutus, mutta se niin kuin pääpaino pitää olla siellä asiantuntijapalveluissa, mutta siellä voi olla joku sitten muutaman satasen maksava koulutus niin kuin osana sitä, mutta se ei voi olla täysin sitten koulutusta. Tämä aina menee vähän kummallisesti. Ei toimi aina kaikki systeemit, että mä saisin vaihdettua slaidin, mutta nyt aina löytyy joku toinen konsti. Tässä on nyt esimerkki ehkä siitä, kun sitten kun siellä sitä hakemusta lähtee tekemään, niin on tehnyt tällaisen. Tämä ei ole mikään nyt semmoinen, että näin pitää tehdä, vaan tämä on semmoinen ehkä niin kuin vähän hahmottamaan, että kuinka se sitten se, kun niin sanottu toteutussuunnitelma, että mihin sen rahan sitten aikoo käyttää, niin miten se suunnitelma tehdään, niin tässä nyt on esimerkki tämmöisestä päätoimisen käynnistystuesta. Mutta sama pätee sitten esimerkiksi siihen kehittämistukeen, että se voi esimerkiksi jakaa tällaisiin työpaketteihin, jolla on joku hinta, ja sitten on kerrottu myös, että mitä sitten sillä rahalla saadaan aikaan, eli miten osoitetaan, että se toimenpide on tehty. Kun tämä tuki on sen tyyppinen, kun nämä on niin sanottuja vakioituja kertakorvauksia, niin nämä sitten haetaan vasta sitten maksuun, kun nämä kaikki toimet, mitä tässä esimerkiksi nämä 3 työpakettia on tehty, niin ne haetaan sitten lopuksi vasta maksuun, ja ne haetaan maksuun pääsääntöisesti noilla tuotoksilla, ja tuotoksina on mielellään jotain muuta kuin lasku tai tosite. Eli tässä niin kuin ollaan kiinnostuneita siitä, että mitä sillä rahalla on saatu aikaa. Ja jos sitten täältä joku paketti jää, vaikka tuo työpaketti 2, se tuotepakkaussuunnittelu jää tekemättä, niin sitten se käy niin, että koko tukea ei makseta. Eli tätä ei voida maksaa niin kuin osissa, vaan se pitää sitten olla toteutettu se koko hanke. Ja jos siellä suunnitelmassa on kertonut, että on kysynyt tarjouksen vaikka XX-yritykseltä, niin se voi toki se toimittaja, se asiantuntija voi vaihtua, kunhan se toimenpide toteutetaan sen laatuisena, kun sen on siinä suunnitelmassa luvannut. Että jos vaikka nyt sitten pienhankintoina hankkii tietokoneen ja on sinne budjetoinut 1000 euron tietokoneen, niin ei voi hankkia 300 euron. Sitten todellisuudessa, että se pitää sen laatuinen olla tehoinen, kun siinä on siinä suunnitelmassa luvan. No sitten jotakin liitteitä, tuolla oli kysymykset, että miten sitten teknisesti, mitä tällaiseen hakemukseen sitten tarvitaan, niin pääsääntöisesti nämä käynnistys- ja kehittämistuet on sellaisia, että siellä hyrrässä on laatikot, joihin huolellisesti vastaamalla, niin se on lähes sitten tehty se hakemus. Eli siellä tarvitaan periaatteessa liiketoimintasuunnitelman tiedot. Ne on sinne hyrrään. Siellä on kysymykset ja laatikot, jotka ne kirjoitetaan ne asiat. Ja sitten siellä on tuo toteutussuunnitelma niistä toimenpiteistä, joka oli tuo äskeinen slaidi tavallaan mallina, että miten sitä sitten esitetään. Ja sitten se, mikä sinne toivotaan liitteeksi, niin on kannattavuuslaskelma 3 seuraavaa vuotta sitten, että miltä se suunnitelman mukaan näyttää, joko tämmöinen T2-lomake tai vastaava liitteeksi. Ja se ihan senkin takia, että siellä hyrässä sitten kysytään sitä liikevaihtotavoitetta 3 vuoden kuluttua. Niin se pitää osoittaa jo laskelmilla, että mihinkä se perustuu. Ja sitten tässä vakiintuneen yritystoiminnan kehittämisessä, niin näissä 3000 kehittämistuessa, niin samalla tavalla siellä on sitten hyyrässä vähän vähemmän niitä tekstilaatikoita, mutta sinne tiivis kuvaus yrityksen toiminnasta ja mitä sitten tällä uudella kehittämistoimenpiteellä tavoitellaan. Ja sitten toteutussuunnitelma samalla tavalla kuin tuossa käynnistystuessa. Mutta tähän sitten tarvitaan se viimeisin tilinpäätös liitteeksi, koska sitten se taloudellinen tilanne
pitää meidän arvioida ja sitten tähän tarvitaan se, myös se kannattavuuslaskelma. Ja sitten muutamia vielä kriteerejä ja termejä, niitä määritelmiä, kun tuossa on vilissi nyt sitten tätä osa-aikaista ja päätoimista ja kertakorvausta, niin osa-aikaiseksi katsotaan semmoinen yritystoiminta, jossa liikevaihtotavoite on yli 10 000 euroa vuosi. Ja sitten työaika pitäisi olla vähintään 10 tuntia viikossa. Eli ajatus on se, että jos olet päätoimisesti palkkatyössä, niin silloin se yritystoiminta on sivutoimista, ei osa-aikaista. Et periaatteessa niin kuin ajatus, että se muukin tekeminen on sitten osa-aikaista, että se yrittäjyys mahtuu siihen sitten rinnalle. Ja YEL-vakuutus edellytetään viimeistään siinä vaiheessa, kun sitä tukea hakee maksuun, eli ne toimenpiteet on tehty. Ja päätoimisella sitten liikevaihtotavoite vähintään 15 000. Ja tosiaan vielä ei voi en liikaa korostaa, että kun se on tämmöinen vakioitu kertakorvaus, niin tarkoittaa sitä, että se tuki maksetaan, kun kaikki toimet on tehty. Ja sitten se osoitetaan niillä tuotoksella ja tietysti sitten joku asia voidaan esittää laskullakin, jos se on hankala sitten tuotoksella esittää. Mutta että sitten se ainut asia, mikä voi hakea muutosta, niin on se toteutusaika. Jos sitten, kun pääsääntöisesti näille viranomainen tekee noin vuoden toteutusajan siitä päätöspäivästä, niin jos ei se sitten riitäkään, että kaikkia toimia ei ole ehditty vielä tehdä, niin siihen voi hakea jatkoa. Mutta voisin sanoa, että tyypillisesti nämä on muutamasta kuukaudesta tai puolesta vuodesta vuoteen, ja se on varmaan ihan luonnollistakin, niin rahat ei ole sitten niin pitkään kiinni. Tuossa on linkki sitten tuonne meidän nettisivuille, niin sieltä löytyy sitten toi, kun tuolla on vilahdellut sanoja ydinmaaseutua ja harvaan asuttua maaseutua, niin sieltä löytyy sitten karttoja, että miten nämä sitten alueet menee, koska ne vaikuttaa sitten noihin investointien tukiprosentteihin, jotka sitten mennään seuraavaksi. Eli sitten näiden, tuosta vielä tuosta YEListä ja osa-aikaisuudesta liittyen siihen, että jos esimerkiksi projektiaika on hyvin lyhyt ja liikevaihto ei ehdi siinä ajassa vielä ylittämään YELin minimirajaa, niin onko mahdollista saada tuota tukea sitten maksuun, koska siinä vaiheessa ei ole vielä ollut YEL-velvollinen? Tuossa puhutaan kuitenkin, että se on liikevaihtotavoite. Näin on ollut keskusteluissa, että se on sitten viimeistään siinä tukea maksettaessa pitää olla otettu. Eli ajatus on kai se sitten, että se kuitenkin se tavoite on se yli 10 000 liikevaihto, että se sitten niin kuin pitää ottaa. Mutta että nythän vielä maksut ei ole käynnistynyt, eli vielä ei ole kokemusta, että mitä tämä käytännössä sitten tulee menemään. Että onko se perusteltavissa sitten. Joo, tai sitten se johtaa siihen, että osa-aikaiset projektit laitetaan kestämään kestollisesti niin pitkälle, että sitä maksua ei tarvitse hakea ennen kuin se YEL-raja on ylitetty. Mutta jäämme mielenkiinnolla seuraamaan, että miten tämä käytännössä sitten toimii. Sinikka, sitten täällä on chatissa kysymys, että voiko tätä rahoitusta, eli tässä tapauksessa sitä osa-aikaisen aloittavan yrittäjän 5000 euron rahoitusta hakea, jos ne asiantuntijapalveluihin ja muut tähän rahoitukseen soveltuvat kulut ovatkin alle sen 5000 euroa, eli esimerkiksi vain 3000 euroa? Ei voi hakea. Eli se loppusumma pitää olla vähintään se 5000, kun tämä on vakioitu. Eli sehän voi olla isompi, sitä voi yrittäjä esittää niin kuin nämä ja nämä toimet niin kuin tähän tulee, ja sitten näihin käytän tämän 5000 ja sitten maksan itse nämä, koska sitten ei kannata sitä koko luetteloa esittää, tai ei kannata esittää niin kuin sitä niin kuin sen hankkeen niin kuin ylimeneviä, koska sitten siinä todentamisessa joudut todentamaan ne kaikki, jos ne esittänyt, että ne kuuluu tähän. Ja sitten jos niistä jääkin joku epävarmempi toteutumatta, niin sitten se koko tuki jää maksamatta. Eli siitä on niin kuin ehkä hyötyä niin kuin
helpottaa sitä, että siihen yrittäjä itsekin satsaa omaa rahaa siihen aloitusvaiheeseen, mutta sitten merkata sitten, että mitä esittää tähän 5000 edestä maksettavaksi. Mutta se ei voi jäädä sen alle. Sitten toinen kysymys liittyen noihin 3000 euron toimivan yrityksen kehittämistukiin ja sitten siihen aikaan. Että mullakin on ollut muutama asiakas, jotka on nyt miettinyt sitä ensimmäisen 3000 euron hakemista asiantuntijapalveluihin ja tavallaan sen projektin tai sen hankkeen toteutusaika on niin kuin pohdittu mahdollisimman niin kuin napakaksi, joka todellisuuttakin vastaa niin kuin sen yrittäjän näkökannasta katsottuna, että hän voisi sitten sen hankkeen toteutuksen jälkeen lähteä kenties hakemaan sitä toista 3000, koska nythän se oli 3x3000 euroa se mahdollisuus saada. Niin tässä tapauksessa nyt esimerkiksi se hankkeen pituus voi olla vaikka 4 kuukautta, mutta nyt sitten minkälaisen päätöksen tai mikä olisi sun ajatus tästä asiasta? Tarkoitatko, että missä vaiheessa voisi hakea sitä toista erää? Juuri näin. Ja sitten, että toisaalta kannattaako sitä ensimmäisen 3000 niin kuin hakemiseen liittyä asiantuntijapalvelua tavallaan niin kuin rajata liian lyhyeksi tai toisaalta viedä liian pitkäksi, jos sitten suunnitelmana on jo hakea se toinen 3000 sitten seuraavaan toimenpiteeseen, joka kuitenkin tiiviisti saattaa liittyä siihen ensimmäiseen. No se siis toteutusaikahan voi olla niin kuin pitkäkin, mutta sittenhän sen saa hakea maksuun heti, kun se on tehty, kunhan maksuhaku on käynnissä. Jatketaan tässä kohtaa niin, mutta napakka hanke, ok, ehkä mä laittaisin mieluummin siihen vähän niin kuin reilusti toteutusaikaa, ettei tarvitsisi sitten hakea sitä jatkoaikaa, koska maksun saa sitten hakea heti, kun se homma on tehty. Mutta nyt tällä hetkellä, kun tilanne on se, että maksuhaku ei ole vielä käynnistynyt, se käynnistyy todennäköisesti nyt ihan lähiaikoina, hakeminen ja sitten päätöksenteko kesällä, niin on keskusteltu siitä, että kunhan, jos on niin kuin nyt hakenut sen 3000 tuen, ja se on tehty se toimenpide ja osoittaa, että se on tehty, niin voisi hakea sitä seuraavaa. Hakea voi joka tapauksessa, mutta voi olla, että sitten ei saa viranomaispäätöstä siihen ennen kuin se edellinen on haettu maksuun. Mutta että hakemuksen voi jättää jo sitten seuraavasta 3000. Mutta siinä hakuvaiheessa pitää esittää se, että se on niin kuin, että mitä sillä ekalla vaiheella on saatu aikaa. Eli määräävä kriteeri 3x3000 tuen hakemisessa ei ole hankkeen pituus, vaan se maksatus. Eli maksatuksen niin, jälkeen se, niin, voi hakea jo seuraavaa niin erää, vaikka se edellisen hankkeen hankeaika olisi vielä voimassa. Kyllä, kyllä. Kunhan joo, se on tehty, se edellinen joo vaihe loppuu ja siitä on tulokset osoittaa. Koska siinä pitää sitten arvioida, että mitä, onko saatu aikaa niitä tuloksia sillä ensimmäisellä vaiheella, että voi myöntää sitten seuraava tuen. Joo, mutta sitten näihin investointitukiin, jotka sitten onkin sitten prosenttiperusteisia, kun nuo äskeiset oli noita vakioituja kertakorvauksia, niin, mutta että nämä investointituet on myös mahdollisia osa-aikaisille ja päätoimisille. Ja Liiverin alueella nämä tukiprosentit on 20-30% välillä. Jos täällä on osallistujia sitten muualta, niin tuki voi olla sitten Etelä-Pohjanmaalla korkeimmillaan se on 35. Ja siihen vaikuttaa sitten se yrityksen sijainti, että missä yritys sijaitsee, ydin- ja harvaan asutulla maaseudulla tuki nousee 25-30 ja sitten tässä Seinäjoen lähimaaseutualueella, niin sitten tuki on 20. Ja poikkeuksena on sitten noi energiainvestoinnit, esimerkiksi maalämpö, aurinkopaneelit, niin se on aina 30, mutta siinä edellytetään sitten päätoimista yrittäjyyttä ja se on vain ydin- ja harvaan asutulle maaseudulle. Ja näiden investointien minimibudjetti, eli se niiden hankintojen yhteenlaskettu hinta on, pitää olla vähintään 5000. Ja jos yritys on alvivelvollinen, niin kuin suurin osa on, niin se on silloin alvittomat hinnat. Ja sitten maksimi, mitä me voidaan tukea, on 100 000 euroa.
se voi olla se hanke isompikin kokonaisuus, mutta me voidaan tehdä päätös vain 100 000 euroon saakka. Ja joitain tällaisia tapauksia meillä on nyt sitten jo tullutkin, kun pääsääntöisesti, jos on isompi hanke, niin mä ohjaan ne ELY-keskukseen, jos se on vaan mahdollista sieltä sitten sitä, että täyttään heidän, heillä on vähän erilaiset kriteerit näissä maaseuturahoituksessa kuin meillä, niin jos se on sieltä mahdollista saada, niin mieluummin sitten sieltä, että saa siihen koko summaan sen tuen, mutta jos ei sieltä ole mahdollista saada, niin sitten me voidaan tukea tuohon 100 000 euroon asti. Ja näähän on nyt tämä investointituki on sellainen, joka on ollut jo pitkään käytössä. Toki meillä on ollut mahdollisuus tukea paljon suurempia hankkeita aikaisemmin, mutta nyt on tullut noi eurorajat ja ne on nyt sitten tietysti tällaisia konkreettisia asioita, toimitilaan liittyviä asioita, koneita ja kalustoa siihen yritystoimintaan tai sitten tämmöisiä aineettomia investointeja. Ja sitten tosiaan nämä energiainvestoinnit sitten näihin päästöttömään energiaan siirtymistä. Ja nämä investoinnit on sitten taas niin kuin toisen tyyppisiä maksuiltaan, eli niissä on maksueriä, niitä ei ole määritelty kuinka monta, niitä voi olla useampikin, mutta että nämä maksetaan sitten pääsääntöisesti toteutuneita kuluja vastaan sitten jälkikäteen, eli siellä tarvitaan sitten laskuja, tosite ja kirjanpidon ote. Sitten maksuvaiheessa sitten niistä toimenpiteistä ja se maksetaan sitten toteutuneiden mukaan niin se, mikä on se tukiprosentti ollut, että jos se sitten jää alemmaksi, kun on suunniteltu se toteuma, niin sitten se maksetaan sen 20% siitä toteutuneesta. Tähän on tulossa, tai itse asiassa tänään huomasin, että asiakas oli jättänyt jo tämmöisellä tuotosperusteisena myös niin kuin hakemuksen, ja se voisi soveltua sellaisiin pieniin esimerkiksi laitehankintoihin, tuommoisiin 10 000 euron yksittäinen laite, niin sen voi sitten hakea maksuun sitten lähinnä sitten niin kuin esimerkiksi valokuvalla tai jollakin muulla tapaa. Oliko Sinikka tässä investointituessa toimialarajoitusta? Täällä oli ennakkokysymyksissä muun muassa kysymys siitä, että käykö tämä metsäenergian tuotannon ja metsäenergian käytön yrittäjyyteen tämä investointituki? Joo, jos se on semmoinen, niin kun, että se lisää yrityksen toimintamahdollisuuksia, ne hankinnat ja se ei ole, niin kun, että sillä on selkeästi osoittaa kannattavan toiminnan edellytyksiä, että tuolla asetuksessa on rajattu pois tämmöiset isot metsäkoneet ja järjät niin kuin traktorilaitteet, mutta jos siihen traktoriin hankitaan joku lisälaite, energiakoura tai sitten peräkärry, niin ne on mahdollisia, mutta ei tämmöiset monitoimikoneet, ne on sitten ihan lainsäädännöllä rajattu pois. Hyvä. Että kyllä, pienlaitteet. Tai voisiko niitä sanoa pienlaitteeksi, mutta kuitenkin. Joo. No sitten oli siellä, taisi olla siellä ohjelmassa, mikä oli Inton sivuilla, että 5 vinkkiä rahoitushakemuksen laatimiseen, niin tässä niin kuin yhtäkkiä sitten niin kuin ajateltuna, niin jos on toimiva yritys, niin liiketoimintasuunnitelman päivittäminen kannattaa tehdä ennen kuin hakemusta lähtee tekemään tai sitten alkava yritys, niin se on tietysti luonnollinen lähtökohta, että sitä se tehdään ja sitten siihen liittyen nämä kannattavuuslaskelmat ja siihen sitten apuja saa Intosta ja uusi yrityskeskuksesta ja sitten TE-toimistosta. Ja sitten tietysti miettiä sitä, että minkälaista osaamista siihen hyvään yrityksen starttiin tai sitten siihen kehittämistoimintaan tarvii ja sitten kysellä tarjouksia, selvitellä hintoja niistä. Vaikkei niitä tarjouksia sinne me vaadita sinne hyrrään, niin tarvii niitä liittää, niin kyllä se teidän yrittäjien kannalta tietysti on ihan luonnollista, että te niitä kysytte ja sitä kautta, niin kun jos tulee sitten matkan varrella probleemia, niin että mitä tähän tarjoukseen onkaan sisältynyt, niin teillä on dokumentit sitten siitä itsellä olemassa. Ja tietysti meidän on arvioida sitä hintojen kohtuullisuutta, mutta että aina hyvä se on sitten perustua johonkin.
Ja sitten kannattaa hyödyntää näitä maksuttomia palveluita, mitä meidän alueella on saatavilla Intosta ja Uusyrityskeskuksesta ja TE-toimistosta. Ja sitten jos hakemusta meille olette jättämässä, niin kannattaa hyvin alkuvaiheessa olla yhteydessä, niin se lähtee sitten oikeille raiteille. Toki Into ja nämä Uusyrityskeskus osaa myös niissä sitten hyvin ohjeistaa, mutta sitten näihin yksityiskohtiin, niin sitten voi tulla sitten saa sitten lisätietoa meidän kautta. Tai jos ette ole Liiverin alueelta, niin sitten siihen oman alueen Leader-ryhmään. Leadersuomi.fi-sivuilta löytyy kaikki Suomen Leader-ryhmät ja siellä on semmoinen karttahaku, mistä sitten löytää sitten paikkakunnan syyttämällä niin sitten oman alueen Leader-ryhmä. En malta olla lisäämättä vielä kuudetta vinkkiä tähän rahoitushakemuksen laatimiseen liittyen siihen, mitä me tuossa just Marjan kanssa eräänä päivänä keskusteltiin, että käykää sieltä hyrrästä myös kurkkaamassa sitä rahoitushakemusta ihan itsenäisestikin jo ennen hakemuksen aloittamisen kirjoittamista, koska se ei ole ollenkaan niin pelottava kuin se jonkun mielestä saattaa niin kuin ennakkoon olla. Joo, se on sehän on semmoinen, että senhän voi sinne avata ja sitten sitä voi jatkaa sitä, koska vaan sitä täydentämistä, että sitä ei tarvitse kerralla saada sitten tehtyä. Ja sitten jos tulee toisiin tuuminkeihin, että enpä sijätäkään, niin sitten vaan käy poistamassa sen sieltä, niin se on ihan helppoa. Mutta semmoinen asia tietysti näihin kaikkiin tukiin liittyen, mitä ei nyt lue tässä missään tässä esityksessä, niin tuli tuosta mieleen, että tuosta hyrrästä, että nämä tuethan on sellaisia, että näitä ei myönnetä sellaiseen jo aloitettuun toimenpiteeseen. Eli jos joku asiantuntijapalvelu on jo tilattu tai konelaite hankittu tai tilattu, niin se katsotaan aloittamiseksi ja niihin ei sitten jälkikäteen voi tukea saada. Eli jos sitten on kiire tehdä esimerkiksi tilausesta laitteesta, toimitusajat on pitkät, niin se hakemus kannattaa tehdä sinne hyrrään mahdollisimman nopeasti, niin omalla riskillä saa sitten aloittaa, kun sen hakemuksen on jättänyt, vaikkei siihen vielä meidän päätöstä ole. Sitten jos meiltä tulee kielteinen päätös, niin sitten se oma riski tarkoittaa sitä, että maksaa sen varoista, mutta että jos on myönteinen, niin se on siitä jättöpäivästä sitten ollut niin sanotusti vireillä ja toimenpiteet on saanut aloittaa. Ja tähän liittyen voisinkin vinkata sen, että kaikkia yrittäjiä, että kun teette budjetointia tai muuten vaan toiminnan suunnittelua, niin pitäkää sellainen ostoslista koko ajan aktiivisena, eli mitä asioita teidän pitää yritykseen hankkia esimerkiksi seuraavan vuoden aikana, investointeja tai aineetonta tukea asiantuntijoita tai muita, kun se ostoslista on aina siinä aktiivisesti täytettynä ja olemassa, niin sitten ehtii paremmin myös sen tuenkin hakea siihen, että se ei tule yllätyksenä se tuleva tarve. Eli vähän semmoista ennakoivaa suunnittelua siihen toimintaan. Ja vielä komppaa Mariaa täältä niillä sanoilla, että miettikää aina myös sitä niin kuin liiketoimintaa, niin ainakin se vähintään vuosi tavoitteellisesti eteenpäin, koska sitten taas jos lähdette hakemaan Leader-rahoitusta esimerkiksi, ja sitten te jätättekin sieltä semmoisen, mikä olisi kenties siihen rahoitukseen soveltunut paremmin kuin esimerkiksi joku toinen, niin sitten vähän harmittaa, jos on niin kuin, ei ole miettinyt sitä kokonaisuutta niin kuin riittävän pitkälle. Mä katsoin, että kello alkaa olla pian varttia vaille. Minulla on vielä tässä muutama slaidi, mutta ilmeisesti sitten voi lähteä langoilta pois, jos on jo seuraava meno odottamassa. Niin mennään tämä nyt kuitenkin ihan rauhassa loppuun. Joo, ja tallenne tulee kaikille osallistujille, eli siinä mielessä voi sitten katsoa loput sieltä tallenteesta. Kyllä. Siitä, että miten näitä tukia ja haetaan ja miten näitä sitten arvioidaan, niin oikeastaan kun meillä oli tuossa alkuvaiheessa esitin sen meidän Leaverin rahakotiin ja siinä oli semmoinen strategian painopistekuva, ne pitää tietysti osua tuohon johonkin noista ja tässä tapauksessa sitten tuohon yrityspainopisteeseen, mutta että sitten sellaiset pakolliset kriteerit, nämä kaikkien toimien on täytettävä nämä, niin nämä on oikeastaan sellaiset, mitkä sitten ne meidän kielteiset päätökset pääosin perustuu. Sitten tässä lisäksi nämä hankkeet pisteytetään,
tämmöisellä 10-kohtaisella pisteytyslistalla, mutta jos se menee kielteiseksi, niin voisi sanoa, että pääsääntöisesti se torppaa sitten näihin. Eli tämä ensimmäinen kohta on, että on Liiverin rahoituslinjausten mukainen, ja me ollaan tehty joitain. Hallitus on tehnyt omia linjauksiaan, esimerkiksi palvelut on rajattu tukien ulkopuolelle, mutta sitten myös tämä sisältää sen, että ne on säädösten mukaisia. Esimerkiksi kilpailutilanne tulee aina arvioida paikallisesti paikallisilla markkinoilla toimivista yrityksistä. Ja sitten me toki arvioidaan aina uutuusarvoa. Eli sitä, tuon kilpailutilanteen kautta on sitten niin kuin aika moni yritys jo sitten näiden tukien ulkopuolella. Esimerkiksi kampaajat, hierojat ja tämän tyyppiset. No sitten tietysti se pitää olla realistinen ja toteuttamiskelpoinen sekä se, niin kuin se, sitä arvioidaan sitä liikeideaa, mutta sitten myös sitä mihin sitä rahaa ollaan niin kuin hakemassa, niin sen sitten realistisuutta ja toteutuskelpoisuutta. Ja sitten oikeastaan se toi taloudelliset ja toiminnalliset kyvyt, niin se nyt, siinä sitten tullaan siihen, että se yrityksen se taloustilanne toimivalla yrityksellä erityisesti, niin se oma pääoma ei voi olla miinuksella. Toki siinä on sitten poikkeus aivan alkuvaiheessa 3 ensimmäisen vuoden niin kuin yritykset, joilla sitten voidaan sitä harkintaa käyttää, mutta jos yritys on pitemmän toiminut, niin siinä ei ole sitten kasanaa, jos se oma pääoma on miinuksella. Ja tietysti se, että sitten jos on valtiolle toista kautta sitten lisääkään anneta, että talous pitää sinänsä olla kunnossa. Ja meidän liideryhmässä meidän arviointi perustuu yrittäjän toimittamiin dokumentteihin, että sitten kun se hakemus lähtee meiltä ELY-keskukseen, niin he pääsee tietysti sitten viranomaisina sitten myös muihin järjestelmiin, ja sitten voi tulla sitten vielä uusia asioita esiin sitten heidän laillisuusvalmistelussa. Ja sitten tietysti se hyöty, me ajatellaan, että yritystuissa toi hyöty liideryhmän alueeseen, niin se nyt aina, jos uusi yritys perustetaan tai toimiva kehittää toimintaansa, niin se hyöty meidän alueeseen silloin liittyy. Ja sitten, että ne tuotokset ja panokset niin, että ne on oikeassa suhteessa. Et pääsääntöisesti näistä sitten meillä löytyy se peruste siihen, jos hanketta ei rahoiteta. Ja tätä haetaan tosiaankin siellä monta kertaa jo vilahtanut tuo HYRRE-järjestelmä, ja mun tehtävä on sitten avittaa teitä siinä hakemuksen teossa ja muutenkin siinä mietinnässä, että miten sitä toteutussuunnitelmaa kannattaisi rakentaa. Haku on jatkuva ja meillä hallitus käsittelee kuukausittain hakemuksia, mutta ei heinäkuussa. Nyt tuossa on noin 2 seuraavaa kokouspäivää ja noin 2 viikkoa ennen se hakemus pitää olla jätettynä siellä HYRRES, että se olisi mahdollista sitten ehtiä siihen seuraavaan käsittelyyn. Ja nyt vielä ehtii tuohon 7.5. ensi viikon aikana hakemusta sitten tehdä. Syksyn päivät varmaan päätetään tuossa toukokuun kokouksessa. Sitten ne löytyy meidän nettisivuilta, mitkä ne on. Sitten mä laitoin tähän vielä tämmöisen ei EU-osarahoitteisen, vaan aivan Liiverin ihan omaa rahaa olevan nuorisoliider-yrittäjille. Jos joku on alle 25-vuotias kuulijoista tai teillä on lähipiirissä, niin meillä on tämmöinen maksimissaan 500 € tuki nuorille yrittäjille. Ja se on sitten paljon sitten vielä yksinkertaisempi haettava kuin noin HYRRAn kautta haettavat. Ja sen meidän nettisivulta nuoret-osiosta löytyy siitä lisätietoja ja sitten lomakkeet. Näin. Tuossa on mun yhteystiedot ja sitten meillähän on myös näitä hanketukia ja jos niistä on kiinnostunut, niin sitten Levetyisen Telle on sitten näissä yleishyödyllisissä hankkeissa sitten yhteyshenkilönä. Hienoa. Kiitos oikein paljon, Sinikka. Mä pistän tuosta tuon nauhoituksen poikki, niin voidaan sitten siirtyä vielä noihin kysymyksiin, mitä on nyt herännyt tässä esityksen aikana.